Pääosin pääkaupunkiseudulla toimiva Addison on erikoistunut kiinteistöjen linjasaneerauksiin sekä asuntojen peruskorjauksiin. Työntekijöillämme on vuosikymmenien kokemus eri-ikäisten ja erilaisilla tekniikoilla rakennettujen talojen kunnostuksista. Peruskorjaamme vuosittain yli 500 huoneistoa. Yrityksemme on avainhenkilöidensä omistama ja velaton yhtiö. Osoituksena Suomen vahvimmat tunnustus 2016. Addisonilaisia on noin 50 kappaletta, joista 1/3 toimihenkilöitä. Käytämme osaan töistä alihankkijoita, jotka ovat vuosien saatossa vakiintuneet meille toimijoiksi sekä täyttävät laadultaan että yhteiskuntavelvoitteiltaan asettamamme vaatimukset. Jokaiselle työmaallemme kiinnitetään aina kohdekohtainen työmaajohtohenkilökunta, jotka koostuvat aina henkilökuntamme omista kovan luokan osaajista. Kohdekohtaisesti työmaalla on 2-3 työjohtajaa, projektisihteeri sekä projektijohto ja tarvittaessa erikoisalojen projektijohtajia. Henkilökuntamme on työmaalla tavattavissa aina kun kohteessa työskennellään. Erotumme kilpailijoista edukseen erityisesti laadulla, aikataululla sekä hallitsemalla koko kohteen suunnitelmamuutokset tai asukasmuutokset. Tiedotus hoidetaan kohdekohtaisesti ja tiedottamiseen käytetään modernia rakennuskanavapalvelua. Rakennuskanava on web-portaali, johon jokaiset asukkaat saavat henkilökohtaiset tunnukset palvelun käyttöä varten. Projektisihteerimme tableteilla rekisteröinti saadaan hoidettua myös henkilöille, joilla ei ole esimerkiksi internetmahdollisuutta tai osaamista nettipalveluiden käyttöön. Rakennuskanavan kautta asukas valitsee, haluaako hän saada tiedotteet jatkossa esimerkiksi sähköpostina, tekstiviestinä tai kirjepostina väliaikaiseen osoitteeseen. Rakennuskanavan lisäksi tiedotamme myös perinteisillä menetelmillä, eli porrashuonetiedotteilla sekä soittamalla asukkaille tai pitämällä erikseen katselmuksia. Asukkaalle pyritään aina saamaan informaatio reaaliajassa, paikasta tai ajasta riippumatta. Asukasmuutosten hallinta on keskeisessä roolissa linjasaneeraushankkeen korkean asukastyytyväisyyden saavuttamisessa. Meillä ammattitaitoinen työmaan ylin johto osallistuu aina asukasmuutoshallintaan. Katsomme, että kaikista kokenein työnjohtaja osaa nähdä mahdollisten muutosten seuraukset, toteutuskelpoisuuden tai reunaehdot parhaiten. Kokenut henkilökuntamme osaa avustaa myös osakasta toimivien kokonaisuuksien saavuttamiseksi. Henkilökunnallemme ovat tuttuja lähes kaikki kotimaassa tarjolla olevat vakiintuneet merkit ja tuotteet, joten haastavimpienkin kokonaisuuksien asennus tai ominaisuudet ovat hyvin tiedossa. Ohjaamme myös asukasta hintalaatusuhteeltaan hyviin tuotteisiin asukkaan niin halutessa, tai mikäli taloyhtiön perusurakan valinnat eivät miellytä. Linjasaneerauksen aikana osalla asukkaista saattaa olla tarve kunnostaa huoneistoa myös muiden kuin märkätilojen osalta. Tarjoamme myös yksilöllisen ja asukkaan toiveiden mukaan räätälöidyn lopputuloksen aina sisustussuunnittelusta toteutukseen. Henkilökunnallamme on erittäin laaja kokemus huoneistojen täydellisistä saneerauksista, saunaosastojen rakentamisista, keittiöremonteista tai vaikkapa vain yhden huoneen maalaustöistä tai lisäantennipisteen lisäyksestä toivottuun paikkaan. Asukas kertoo tarpeen ja Addison toteuttaa sen. Addison. Vähän enemmän.